Colorado Avalancen kausi on alkanut oikein mallikkaasti. Ja näin ylipäätäänkin, NHL-kausi on startannut pisteiden valossa railakkaasti, ja useat pelaajat ovat piste per peli tahdissa. Nuoret suomalaisetkin takovat tehokkaasti pisteitä, kuten Sebastian Aho, Mikael Granlund ja kaikista suurimpana valopilkkuna Mikko Rantanen, joka on ollut pitkään tällä kaudella NHL:n kaikista kovin pistemies, jopa yllättävän isolla erolla. Ja silti musta tuntuu, että Rantasesta puhutaan todella vähän mediassa, mutta se on luonnollisesti Mikon kannalta hyvä asia, sillä Mikko tunnetaan varsin nöyränä pelaajana, joka ei välitä ylimääräisestä huomiosta. Mutta silti jos kuvitellaan hetki vaikkapa Patrick Laineen hallitsevan pistepörssiä, joka ikinen lehti kirjoittaisi Laineesta etusivun juttuja. Toki Lainekin on runsaasti viime aikoina paukutellut maaleja, joten sekin ansaitsee todellakin paljon huomiota tällä hetkellä mediassa, mutta nyt unohdetaan Pate hetkeksi, nyt on Mikko vuoro. Mikko Rantanen on kenties yksi NHL:n aliarvostetuimpia pelaajia. Viime kauden 84 tehopistettä ei pidetä kovin suuressa arvossa, ja useimmat väittävät tehoilun johtuneen täysin ketjukaverista Nathan McKinnonista, joka aloitti varsinaisen dominointinsa viime vuonna. On totta, että McKinnon sekä myös toinen ketjukaveri Gabriel Landeskog ovat varmasti iso osa Rantasen menestystä, mutta Mikko saa silti aivan liian vähän arvostusta siitä työstä, mitä hän on tehnyt muun muassa McKinnonin tehoilujen eteen. Itse asiassa, jokaisessa McKinnonin 17 maalissa tänä kautena on ollut syöttäjänä Rantanen. Erityisesti tämän kauden alku on realisoinut, kuinka kova pelimies Mikko todellisuudessa on, sillä Rantanen on ollut tähän saakka Avalancen ykköskentän paras pelaaja, jopa parempi kuin McKinnon. Ja jopa aika selkeästikin, McKinnonilla on ollut useita pelejä putkeen, joissa mä suorastaan revin hiuksiani, kun se viivyttää syöttöä turhan pitkään tai tapahtuu kiekon menetys liiallisen kikkailun vuoksi. Ja vaikka Nathan McKinnon on vain vähän Rantasta perässä pisteessä, ei Nathan ole vielä pelannut viime vuoden pireensä mukaista peliä. Ja viime vuonnakin McKinnon syttyi vasta myöhemmässä vaiheessa kautta. Sen sijaan Rantanen pelaa elämänsä parasta kiekkoa, ja häntä on alkukaudesta kuvailtu lähes Jaromir Jagrin veroiseksi pelaajaksi, heikommilla käsillä, mutta paremmalla liikkuvuudella. Mutta koska tuossa äsken tuli pisteet mainituksi, puhutaan hetki vielä niistä. Rantasella on tällä hetkellä 40 tehopistettä, joista 10 on maaleja ja loput syöttöjä. Kakkosena pistepörssissä on tutkaparin toinen osa, Nathan McKinnon 37 pisteellä, ja kolmantena Oilersin suuri, Connor McDavid 33 pisteellä. Eli jos ei lasketa seuratoveria, Rantanen johtaa jopa 7 pisteen turvin pistepörssiä, ja pelejä on vain takana 24! Ja näin ollen, Rantanen on Avalancen seurahistorian nopein pelaaja, joka on kerännyt kasaan 40 pistettä, eli jopa nopeammin kuin vaikkapa Joe Sakic ja Peter Forsberg parhaina päivinään. Eli ei todellakaan turha kaveri, ja tällä hetkellä näyttäisi todellakin siltä, että Mikko Rantanen tulee helposti pyyhkäisemään 100 tehopistettä tällä kaudella. Aikaisimpina vuosina Rantasen suurin heikkous oli ylivoimaisesti se, että hän ei osannut käyttää suurta kroppaansa hyödyksi. Mikko oli tottunut olemaan usein nuorempana pieni pelaaja, jonka täytyi erottua muilla ominaisuuksillaan, ja vasta myöhemmin Mikolle tapahtui kasvupyrähdys, ja tänä päivänä Mikko on noin 193 senttiä pitkä. Mutta tämän pyrähdyksen vuoksi Rantanen ei osannut heti alkuun käyttää kehoaan hyödyksi suojatakseen kiekkoa. Sen sijaan nyt Mikko osaa viimein käyttää suurta kroppaansa hyödyksi, ja on muuten yllättävän vaikea pelaaja riistää sitä kiekkoa. Lisäksi Mikko on saanut kovasti myös tasapainoa, sillä esimerkiksi viime vuonna mä useasti huusin ruudulle sen takia, että Mikko näytti niin kuin se olisi Bambi jäällä. Se oli aina kentässä pienistäkin horjutuksista johtuen. Mutta tänä päivänä kyseessä on hyvin pelottava pelaaja ominaisuuksiltaan. Iso äijä, joka taitaa pelaamisen kuin pieni sutjakka pelaaja, mutta sen sijaan omaakin samalla valtavasti voimaa ja kokoa. Rantanen on useita kertoja osoittanut, miten hän pystyy avata peliä ja luoda erinomaisia hyökkäystilanteita Coloradolle. Rantanen pystyy tarvittaessa hidastamaan ja avaamaan peliä Avsille erinomaisesti, ja hyvien käsiensä vuoksi hän pystyy antamaan namusyöttöjä suoraan McKinnonin lapaan, ihan kuten tässä upeassa klipissä Boston Bruinsia vastaan. Watch the dish right here to McKinnon and the finish. I mean, it's got to be the goal of the week. Certainly the goal. Look at the agility of Mikko Rantanen. It's incredible. And then the shot by McKinnon. Mutta iso kysymys kuuluukin, pystyykö Mikko Rantanen jatkamaan tätä tehokkuuttaan kauden loppuun saakka? Jos loukkaantumisia ei tapahdu, mä en näe mitään syytä, miksi meno hyytyisi, sillä tällä hetkellä Mikko pääsee pelaamaan koko NHL:n parhaimmassa kentässä, ja
mä uskonkin Mikko Rantasen kauden loputtua olemaan top 10 parhaissa pistemiehissä. Ja lisäksi mahdollisuudet on myös olla se pistetehoilijoista suurin, mutta mä uskon, että jossain vaiheessa muun muassa Nathan McKinnon tulee siirtymään Mikon edelle. Mielenkiintoista on myös nähdä, minkälaisen sopparin Mikko tulee saamaan. Me saatetaan hyvinkin puhua luokkaa 8-10 miljoonaa kaudesta arvoisista papereista. Se on ainakin varmaa, että Colorado ei päästä Mikkoa menemään ja Rantanenkin vaikuttaisi viihtymään Denverissä mainiosti. Ja hyvästä syystä, sillä Avalanche saattaa hyvinkin taistella lähivuosina Stanley Cup-mestaruudesta ja nyt näiden nähtyjen pelien perusteella mä uskallan uskoa siihen, että Avs menee aina playoffeihin saakka ja tällä kertaa myös etenee ensimmäiseltä kierrokselta pidemmälle. Tippuuko Avs samanteen toisella kierroksella? Se jää nähtäväksi, mutta mä uskon, että tällä kertaa meno ei lopu vielä ensimmäisellä kierroksella. Junioriosastollakin on mielenkiintoisia pelaajia, jotka voivat pian saada ensimmäisen pelipaikkansa kokoonpanosta. Ja erityisesti tämän kauden aikana mä oon myös seurannut Ottawa Senatorsin pelejä, sillä mitä kehnommin Sens pelaa, sitä korkeamman varauksen pelaajan Avs tulee saamaan. Se tästä vielä puuttuisikin, kun saatais joku luokkaa Kaapo Kakko Avsiin varattua. Avs-fanina oleminen ei ole aikoihin ollut näin hauskaa, ja toivottavasti pakka tulee pysymään kasassa hyvin kevääseen mentäessä, ja lisäksi pysytään terveenä, kuten tähänkin saakka, aika hyvin. Eli ennen kuin mä siirryn joululomille, mä halusin tehdä pienen päivityksen Colorado Avalanchen tilanteesta. Sitä ollaan kyselty mulle todella kovasti, koska Avalanchella menee tällä hetkellä silmin nähden hienosti, nytkin meillä taitaa olla 5 voiton putki menossa, ja Rantanen ja McKinnon tekee tyyli joka pelissä 2-3 tehopistettä, se on aivan käsittämätöntä, minkälaista tahtia Colorado on tällä hetkellä pitänyt. Me ollaan tällä hetkellä lännen toiseksi kovin joukkue, ja ollaan kovasti tällä hetkellä vielä hätyttelemässä Nashville Predatorsia, mutta katsotaan, kausi on pitkä, mitä tahansa pystyy käydä, ja nyt mä haluan kysyä teitä. Mitä NHL-joukkuetta te itse kannatatte? Kertokaa hiukan omasta joukkuestanne, miten teillä on tähän asti mennyt kausi. Ja lisäksi, tuleeko teillä vielä mieleen jotain vaikka suomalaisista pelaajista ja Mikko Rantasesta? Onko ollut suuri yllätys, että Mikko on pystynyt pelata näinkin kovalla tasolla vai oliko se jopa odotettavissa? Kertokaa näistä asioista kommenteissa. Mä mielelläni haluan lukea teiltä jääkiekkohulluilta lisää informaatiota NHL-kaudesta, koska itse mä oon aina seurannut hyvin tiivisti vaan Coloradoa, mutta muista joukkueista mä en tiedä hirveästi mitään insidereita. Joten olkaa te mun lähteeni, sieltä on aina tullut teidän omilta NHL-joukkueilta ne mielenkiintoisilta asiantuntijoilta puheita, ja niitä on ollut mielenkiintoista lukea. Nyt mulla menee sanakin sekaisin, joten parempi lopettaa tältä päivältä. Nähdään seuraavissa videossa. Moikka vaan kaikki, go Avs go! Katsotaan miten kausi tulee menemään. Moi!